Arvoisa puhemies! Nyt täytyy sanoa, että monasti olen hyvinkin eri linjoilla sisäministeri Ohisalon kanssa, mutta tässä Pelastusopisto ja Helsingin Pelastuskoulu -kysymyksessä Ohisalo on tehnyt äärimmäisen järkevän ratkaisun jatkaessaan tätä Helsingin Pelastuskoulua, ja itse asiassa sitä pitäisi jatkaa tämän jälkeenkin. Olen tässä viime viikkoina tavannut pelastus- sekä hätäkeskusalan ihmisiä, ja he ovat kyllä kovasti toivoneet, että tämä koulutus säilyy täällä pääkaupunkiseudulla, koska itse asiassa Kuopio ei pysty tuottamaan tänne pääkaupunkiseudulle riittävästi palomiehiä. Ja toisekseen hätäkeskuslaitokselta uupuu henkilöstöä, ja siinäkin voisi olla yksi ratkaisu tuoda se koulutus tänne etelään, niin kuin sitä tehtiin joitakin vuosia sitten. Mutta olisin kysynyt tästä lakiesityksestä sen verran. Tämä opiskelijoiden oikeusturvan parantaminen on sinänsä hyvä asia, mutta millä tavalla tämä suhteutuu sitten muuhun tuomioistuinten ja muutoksenhaun osalta, kun nyt samaan aikaan tässä täysistunnossa meillä tulee lastensuojeluasioista niin kuin lakiuudistus, jossa tämä tuotaisiin valitusluvan alle, eli siis heikennetään ehkä lastensuojelun oikeusturvaa, niin millä tavalla nyt hallitus katsoo tätä kokonaisuutta, että nämä menisivät linjassa, että kun jossain parannetaan, niin jossain ei heikennetä ja niin päin pois, koska me tiedetään, että tällä hetkellä meidän muutoksenhaku tuomioistuimet ja tuomioistuimet ovat täysin ylityöllistettyjä muutoinkin. Edustaja Eestilä. Arvoisa puhemies, jatketaan vielä tätä keskustelua. Arvoisa puhemies, näihin äskeisiin puheenvuoroihin. Ensinnäkin tässä ei ole perussuomalaisten linjaa kerrottu, vaan se, miten minä tämän asian näen. Siinä voi olla monenlaisia näkökulmia. Ja on hyvä huomata tässä kohtaa, että turvallisuus ei saa olla koskaan minkään sortin kompensaatiopäätös, jota täällä myöskin on tuotu esiin, vaan kysymys on ihan käytännöstä. Nythän me emme aja varmastikaan kukaan sitä, että jompikumpi lakkautetaan, ja Kuopion harjoitusalueen ja Kuopion pelastusopiston infraa kouluttamiseen, sitä ei kukaan kiistä. Mutta se on niin kuin fakta, että valitettavasti ne koulutusmäärät ei riitä. Ne ei riitä Helsingin, ne ei riitä Uudenmaan tarpeisiin. Ja kuten tässä edustaja Laiho äsken juuri kertoi, niin juuri näin se on, että täältä on vaikea esimerkiksi perheellisten ihmisten lähteä opiskelemaan Kuopioon. Ja näin ollen, ja sitten jos he lähtevät, niin he eivät välttämättä palaa takaisin, ja se on toinen asia. Nyt on niin, että Helsingin pelastusopisto on vastannut tästä pelastajien koulutuksesta Helsingissä jo pitkän aikaa erittäin laadukkaasti ja ottaen huomioon Helsingin ja pääkaupunkiseudun erityispiirteet. Ja tätä ei pitäisi hukata. Ja en tiedä, onko tässä salissa tietoa siitä, mutta joskus silloin, kun hätäkeskuspäivystäjistä oli kova pula, niin silloin myös sitä koulutusta järjestettiin täällä pelastusopiston tiloissa, jolloin saatiin tänne pääkaupunkiseudulle myös hätäkeskuspäivystäjiä. Ja täältä esimerkiksi meidän Etelä-hätäkeskuksesta puuttuu tällä hetkellä 15-20 henkilötyövuotta. Ei ole päivystäjiä. Joten toisin sanoen tällekin koulutukselle itse asiassa olisi täällä etelässä enemmän kuin tarpeen saada, ja minusta tätä ei kannata katsoa niinkään aluepoliittisesti. Tätä pitää katsoa turvallisuus ja ne tarpeet edellä, ja minun mielestäni tämä Helsinki kannattaa säilyttää, jolloin meillä myöskin tämä etelän työntekijätarpeet tulee paremmin huomioiduksi. Arvoisa puhemies, vielä muutamaan kohtaan puutun tässä, kun tähän viitattiin edellisissä puheenvuoroissa. Juuri niin kuin tässä ministeri Ohisalo totesi, niin sitä pulaa täällä pääkaupunkiseudulla on. Ja sillä ei liene itse asiassa kovin suurta väliä, että lukeeko tämän Helsingin koulun nimessä pelastusopisto, mutta olennaista on nyt se, että sitä henkilöstöä tänne saadaan, sillä ja koulutusmääriin viittasin sen vuoksi, että ei siellä ole kapasiteettia ottaa ihan valtavia määriä kuitenkaan oppilaita, muutenhan sitä pitäisi laajentaa, koska kuten todettua, niin tilaa tarvitaan, ei voi vaan laittaa päitä sinne. Mutta minusta tässä olennaista, ja on hieno kuulla, että tämä tämmöinen
koulutuskokonaisuudistus on tekeillä, jossa varmaan otetaan nämä tavallaan etelänkin murheet ja tarpeet huomioon, ja siinä mielessä on hyvä varmaan sitä sitten odottaa. Voihan sen kompromissin tehdä ja työntää osan Tampereelle, jos se tuntuu paremmalta.